Hyvää huomenta rakas kuulija. Eränä päivänä vastaani tuli kaupungilla mies, joka oli joovuksissa. Kysyin, että voisinko rukoilla hänen puolestaan. Hän suostui. Rukoilin, että Herra Jeesus näyttäisi miehelle, että hän rakastaa häntä. En rukoillut muuta, enkä jäänyt juttelemaan, vaan jatkoin matkaani. Seuraavana aamuna lähdin kirjuriluotoon päivittäisellä kävelylenkilleni. Kun palasin sieltä, näin mustahuppupäisen hahmon kaivelevan talomme roskalaatikkoa. Menin lähelle ja näin, että kyseessä oli sama mies, jonka puolesta olin edellispäivänä rukoillut. Hän oli nyt aivan selvä. Kysyin, että muistiko hän, että olin rukoillut hänen puolestaan. Hän nyökkäsi. Kysyin, että haluaisiko hän tunnustaa Jeesukselle syntinsä ja avata sydämensä hänelle. Hän mietti hetken ja sanoi, että mummu oli vienyt hänet pienenä usein kirkkoon ja että kyllä hän haluaa uskoa Jeesukseen. Rukoilimme yhdessä. Hän tunnusti syntinsä ja pyysi niitä Jeesukselta anteeksi, sanoen, että hän haluaa tulla uskoon. Julistin, että hänen syntinsä on annettu hänelle anteeksi Jeesuksen sovitustyön tähden. Jeesus sanoi, kaikki minkä isä antaa minulle tulee minun tyköni ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Johannes 6.37 Joskus saa kokea, että on juuri oikealla hetkellä lähetettynä jonkun määrätyn ihmisen luo. Kerran tarjosin arvokorttia eräälle naiselle. Hän katsoi korttia hetken ja sanoi, että on se kummallista, kun olin juuri ajattelemassa Jumalaa ja Jeesusta, kun sinä tulit tuomaan tämän kortin. Olen vain käymässä porissa, en asu täällä ja lähden tänään kotiin. Kun seuraamme Jeesusta, hän vie meidät ihmeellisellä tavalla juuri oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan. Mutta Filippukselle puhui Herran enkeli sanoen, nouse ja mene puolipäivään päin sille tielle, joka vie Jerusalemista alas Gassaan ja on autio. Kirjurin luodossa näin jonkun ongella, menin kohti häntä, hänellä oli huppu päässä. Sanoin huomenta, tuleeko kaloa. Hänen kääntyessä näin hänen olevan nainen. Annoin hänelle arvokortin. Hän tuijotti pelokkaan näköisenä vuoroin korttia ja vuoroin minua. Kun puhuin, hän oli edelleen hätäntyneen näköinen eikä vastannut mitään. Sitten annoin hänelle venäjänkielisen arvokortin. Hän katsoi sitä, ja kasvot muuttuivat aivan säteileviksi. Hän sanoi, aa, Iisus Kristus. Sanoin, että Iisus lubit tibiaa. Jeesus rakastaa sinua. Hän nyökytti ja sanoi, da, da. Koska en osaa kunnolla venäjää, jätin hänet jatkamaan onkimista. Myöhemmin mieleni tuli, että ehkä hän aluksi luuli minua kalastuksen valvojaksi, joka näytti virkakorttiaan. Haluaisinpa nähdä yhtä iloisia ilmeitä suomalaisilta, kun he katsovat ensin korttia ja sitten iloisesti huudahtavat, että aa Jeesus Kristus rukoillaan näiden ihmisten puolesta. Kiitos Jeesus, että sinun sanasi ei tyhjänä palaa, vaan se tekee sen työn, mitä varten sinä olet sen lähettänyt. Siunaa näitä esiintyötä ja henkilöitä pelastuksella. Jeesuksen nimessä, Amen. Siunattua päivää sinulle.